testasin sitä moneen umppalumpaan, vaan kaikista tuli mustikoita. Se on hassua. Mutta eihän mustikka ole mikään tytär. Kuinka hän nyt kilpailee? Onhan niitä näyttelyitäkin. Pyörittäkää neiti Jauhiainen veneeseen ja viekää hänet suoraan mehustamon nyt heti. Mehustamoon? Mitä hänelle siellä tehdään? Hänet puristetaan. Ihan niin kuin näkyvä. Täytyyhän nuo mehut saada hänestä pihalle.